nyt kerran kysyttiin, että mikä on täydellinen pyöräilypäivä, niin tässä se nyt sitten oli. Unelma pyöräilypäivänä. Nukutaan aika myöhään, koska mä oon vähän aamuuninen. Ei nyt mihinkään puolelle päivin, mutta ainakin 9. Ja sitten syödään mysliä. Mysli on mulle se ehdoton pyöräilyn edellytys. Mä en ole hirveän nopea pyöräilijä, mutta Christopher joskus sanoi, että jos mysliä vaan riittää, niin kai se polkee tasasta hidasta vauhtia vaikka maailman ympäri. Eli siitä sitten hyvä mysliaamia, sen jälkeen lähdetään liikkeelle ja poljetaan tietysti myötätuulessa semmoisessa maastossa, jossa on pieniä ylämäkiä ja isoja alamäkiä. No sit maisemia tien varrella voisi mielellään olla paljon eläimiä laitumella, täplikkäitä poneja ja raidallisia possuja ja lampaita ja lehmiä ja sitten semmoisia söpöjä maalaiskyliä, joissa on taloja, jotka on maalattu erivärisillä maaleilla, sillä niin kuin vaikka Akureyrissä oli, vaikka sehän ei ole maalaiskylä, vaan iso kaupunki. Ja sitten lounasaikaan, kun tulee nälkä, niin sitten sieltä tien mutkasta ilmestyy kasvisravintola, jossa syödään kevyt avokadosalaatti painotteinen lounas ja sitten rullaillaan vielä muutama tunti siinä, koska myötätuuli on niin kova, niin semmoisessa kohtuullisessa ajassa sitten saavutaankin jo perille sinne kohteeseen ja huomataan, että ollaan keetty semmoinen 120-130 kilsaa ihan silleen huomaamatta. Ja sitten siellä perillä onkin toinen kasvisravintola, jossa syödään sitten ihanat vegepurilaiset lohkoperunoiden kanssa ja jälkiruuaksi porkkanakakkuu ja sitten köllähdetään nukkumaan kauniissa aurinkoisessa säässä telttaan semmoisen hyvän makuualustan päälle. Niin ja luetaan vielä ennen nukkumaan menoa hyvää kirjaa, joka liittyy jotenkin sen maahan, siihen maahan, missä pyöräillään. Esimerkiksi jotain dekkaria, minkä tapahtumat sijoittuu niihin samoihin maisemiin, niin että sit siinä nukkumaan menossa sopivasti silleen vähän jännittää, että josko joku murhaaja hiippailee sieltä teltan ulkopuolelle jonkun kirveen kanssa.